Nyt palataan sitten takaisin oman tuotannon parinaan sen kahden tämänkin paperin jälkeen. Mistä biisit? Mistä tää kertoo? Mä en tiedä mistä tää kertoo. Mä oon sanonut, että, niinku, että kissa nostaa haudoista, että hänellä jotain laitetaan takaisin nostaa huusta. Kyllä. Biisin nimi on White Flag. Valkoinen lippu. Anna mennä. Liikkukaa. Sitten mennään illan viimeiseen biisiin. Tää on tällä kertaa taas cover biisi ja tosiaan pikkujoulu teemassa mennään. Sex Pistols! Arttu kertoo, tää on biisin nimi. Tää biisin nimi on Christmas Eve in the Sun. Vähän niin kuin oli. Ei ollutkaan oli. Tää on se. We'll be right back.
Tykätkää meistä Facebookissa. Sitä ei sitten, se pitää tulla Jyväskylästä hakemaan.